Tervetuloa seuraamaan F-Cupin kesäkauden avausosakilpailua tänne Urjalan maisemiin. Suomen suosituimman rallisarjan F-Cupin kesäkausi avattiin 6 erikoiskokeen rallina Hämeen vaativilla teillä Urjalassa. Talvitauon jälkeen tiimien voimasuhteet soralle siirryttäessä olivat kysymysmerkki monelle. Aikaisesta ajankohdasta johtuen moni kuski valitteli tuntuman puutetta sora-alustalle sekä testimahdollisuuksien vähyyttä. Auringon paistaessa kirkkaalta taivaalta kuskit olivat valmiina taistoon. Mielenkiinnolla lähdemme seuraamaan kesäkauden avausta Urjalassa. Tervetuloa mukaan! Selvitetään ensin kartturin tehtävät pimeässä rallissa. Asko Sairanen, toimit tuon Jari Valtaalan kartanlukijana. Koska kartanlukijan työt alkaa? No kyllähän ne jo joku viikko ennen aina kilpailua alkaa, kun tässä myös näitä rahoitusasioita on hoidettava. Ja sitten vähän mietitään asioita, että mitenkä tehdään. Ja niin kuin tähänkin kilpailuun, niin käytiin Tallinnassa ajamassa kilpailu ennemmin. Että tällaisia kaikkia asioita tässä ennemmin tehdään, että saataisiin hyvä tulos. Onko se vähän tämmöistä konttoripäällikön työtä? No en tiedä. Työ vähän on sellainen, että on konttoripäällikön työtä, mutta tämä on sellainen hoppi, johon on nyt tullut jäätyä kiinni jo kohta 30 vuotta. Että. Mitäs kartturin tehtäviin sitten tuolla kisan aikana kuuluu? Kyllähän se tietysti olisi, että oikealla ajalla meni saateille eikä tulisi niitä virheitä, niin kuin tässä viime vuonnakin tuli. Ja sitten miettiä sitä, että miten voi auttaa kuljettajaa, että tuo saataisiin hyvä aika sille erikoiskokeelle, kun ne pahukset ottaa sitä aikaa. Hienohan siellä olisi ruisailla, mutta se aika on aina kuitenkin tärkein. Kumpaako se joutuu tekemään enemmän, jarruttelee vai hoputtaa? No kyllä viime aikoina on ollut ehkä hoputtaminenkin asiana, mutta kyllä joskus joutuu kovasti jarruttamaankin. Kuinka tärkeää se on tuo yhteistyön toimintavarmuus tuolla kabinissa? Kyllä se erittäin tärkeää on sen takia, että jos kuljettaja ei luota siihen, mitä kartanlukija näkee ja näissä vasemmalle kääntyvissä kaarteissa, niin kartanlukija kuitenkin näkee huomattavasti ennemmin ja siitä täytyy tehdä nopeita ratkaisuja, jarrutetaanko vai annetaanko mennä sillä vauhdilla, mikä on saatu kiinni. Pysyykö siellä aina sopu? No kyllä, Valtaalan kanssa pysyy varmasti sopu, se on sen verran rauhallinen kuljettaja ja on niin paljon ajanut ja tietää mitä mä suurin piirtein tarkoitan niillä asioilla, mitä kerron siellä. Kuinka paljon tuota paperityötä on noin kisan aikana? No ei sitä paperityötä ole paljon, että jos tätä on kauan tehnyt, niin niitä virheitä voi tulla sitten siitä rutiinista, että ei se ongelma ole koskaan tämä niin sanottu paperityö siinä. Kuinka nopeasti oppii kartturin tehtävät? No jotkut oppii nopeammin ja toiset hitaammin. Mä oon nähtävästi oppinut sen hitaammin, kun mä vieläkin oon mukana täällä. Kuinka kauan mennään tällä vielä mukaan? No kyllä, Niemisen Jaska on vielä mukana ja mun mielestä 70 jo huitelee, että kyllä tässä vielä 15 vuotta ainakin. Kuinka tärkeä tuo kartanlukijan tehtävä tuolla kabinissa on? No kyllä se ainakin henkilökohtaisesti meikäläisellä on kyllä erittäinkin tärkeä, että nyt kun on Askon kanssa ajanut pitkään tässä, niin nyt kun siihen on tyyliin on tottunut ja näin, niin kyllä se siinä on iso merkitys siinä koko asiassa, että siinä on kuitenkin kaksi silmäparia sitten mikä näkee paljon enemmän kuin yksi silmäpari. Kuinka tärkeää se on tuo yhteistyön toimivuus? On se, kyllä se täytyy toimia, niin sitten se luottamus pitää olla niin kuin kohdallaan siinä, että mitä, kyllä se silloin onnistuu, kun se on silloin sillä lailla. No millä miettelä lähdet päivän kisaan? No kai sitä pitäisi vaan yrittää heti täysillä lähteä menemään, että se vähän meinaa olla yleensä aina tuo alku, vähän sellaista kankiaa, mutta yritetään nyt lähteä heti täysillä alusta asti. Ja tavoitteet on tietysti? No kyllähän totta kai sinne kärkeen pitää yrittää, että mieluummin voittaa, mutta se ei ole ihan helppoa. Näin toimii poikien yhteistyö tässä kilpailussa, ajokkina heillä Toyota Corolla 1600 GT. Ja suora. Ja oikealle pää kulumaa. Ihan sisälle, hyvä. Hyvä. Ja suoraksi. Ja nyppy suoraksi. Ja sitten vasenta menee, hyvä menee. Ja nyppy suoraksi. Hyvä. Ja vasen ja oikee. Ja nyppylä. Ja menee ja vasenta. Ja ihan sisälle vaan, hyvä. Ja suoraksi ja oikeeta. Kääntyy vähän, hyvä. Ja suoraan. Ja suora on.
Ja siitä vasen kulmaa sisälle vaan ja menee hyvää. Ja suoraan ja talonpiha oikeeta. Vähän ja vasenta etumerkki menee ja kohdemerkki oikee 90 vielä likemmä. Hyvä. Ja siitä sisältä vaan. Hyvä ja menee. Ja suoraan. Sarjajohtaja Mikko Kauppisen nimikirjoitukset olivat kysyttyjä ennen kilpailua. Mikko Kauppinen, lähdet talven jälkeen johtoasemasta nyt kesäkauteen. Milläs mietteillä? No hyvillä mietteillä, että testit on ajettu ja hyvin tuloksiin ja kaikki näyttäisi olevan niin kuin hyvin kasassa ja paketissa. Onko kalustoa muuteltu? No ei sille oikein ole pystynyt mitään, että kone ja laatikko ja perä on uusi, mutta ja vähän korjaa harsittu talvelta, että on sinne aika paljon työtä ollut. Suuri kiitos huoltomiehille siitä. Kumpaa kun ajat mieluummin, talveen vai kesää? Kyllä kesä on paljon mukavampi, että enemmän tilaa ja linjaa pystyy hakemaan ja on se paljon kivempi ajaa kuin talvella. Mitenkäs tämän päivän koitoksessa käy? No kyllä se voittaan pitää lähteä, että jos se ei ole tavoitteena, niin silloin voi olla kotona keinutuolissa. Kyllä meillä on semmoinen periaate aina ollut. Kuka sun päivän pahin vastus? No kaikki, ne on pahoja. Et siellä on paljon semmoisia kavereita, Hiltusta ja muut, millä ei ole pisteitä vielä. Ja sitten tasainen kärki on tällä hetkellä, että varmaan tulee kova kapina. Rallin startattiin Nuutajärven lasitehtaan pihasta. Numerolla 1 reitille lähti Mikko Kauppinen kohden 2 ensimmäistä erikoiskoetta, jotka ajettiin Urjalan länsipuolella. Sarjajohdossa talvikauden jälkeen 53 pisteellä Mikko Kauppinen. Kakkosena talvikauden jälkeen Mikael Sjöberg pisteitä 52, eli 1 piste eroa Mikko Kauppiseen. Kolmantena Veli-Matti Saarelainen pisteitä 51 tarkoittaa sitä, että 2 pistettä johtavasta Mikko Kauppisesta. Neljäntenä Jouko Karhumäki pisteitä 50, tällä kertaa matkassa laina BMW:llä. Viidentenä Arto Mauno, pisteitä hänellä 45. Kuudentena Petri Strandén, pisteitä hänellä 42. Kesäkauteen hän lähti matkaan uudella Bemarilla. Sora-alusta ja yllättävä oikea tuotti muutamalle kuljettajalle hankaluuksia, tässä tyylinäytteitä. Mennään erikoiskokeelle 2 Jere Rekolan Mersun kyydissä. Erikoiskoe 2 pituutta vajaat 15 kilometriä alku isoa valtiontietä loppu pienempää. Erikoiskoe 2 nopein Veli-Matti Saarelainen ajalla 8.25,7.
Kakkosena Mikael Sjöberg 3,9 jäljessä, kolmas Marko Korhonen 9,4, neljäs Petri Strandén 10,5, viidentenä pienen luokan nopein Jari Valtaala 12,4 jäljessä. Pienen luokan kärjessä kahden aitun jälkeen Jari Valtaala, kakkosena Marko Korhonen 1,8 jäljessä, kolmantena Mikko Kauppinen 3,5. Ison luokan kärjessä Mikael Sjöberg, kakkosena Veli-Matti Saarelainen 1,6 jäljessä, kolmantena Petri Strandén 15,5 jäljessä. Ajettuna tässä vaiheessa kaksi erikoiskoetta yhteispituudeltaan 27 kilometriä ja tullaan ensimmäiseen huoltoon Urjalan keskustaan. Kaksi pätkää ajettu. Minkälaista tuo tiet on ollut? Ei, tiet on ihan hyviä. Sellaista tiedet on soraa. Osan matkaa aika kapeeta, mutta kyllä se niinku, sanotaan, että puolet ja puolet. Et varmaan isolla autolla ja äsken viimeinen oli pikkuautolla enemminkin, että ihan hyvä, ei siinä mitään. Ihan hyvässä kunnossa. Onko teillä isompia murheita ollut? Hei, kytkimessä vissiin vähän ilmaa, niin joudun äskeisen pätkän ajaa ton kakkosen ilman kytkintä vaan, niin vähän outoa, ei siinä muuta. Kuinka tämmönen iso auto soveltuu tonne ränneille? Hyvin, ei siinä ole mitään. Kyllä se sinne taipuu, että ei se kun vaan usko ei lopu, niin kyllä se sinne menee, kun pitää vaan kaasun pohjassa. Kuinka kisa on mennyt? Kaksi ajettu? No, ensimmäisessä kurvissa meinasi kaatua, mutta siitä se sitten lähti menemään. Niitähän ei lasketa edes meinaa. Ei, niitä pitää tulla edes yrittäen. Ajoista ei ole tietoa, mikä tilanne lie onkaan. Minkälaiset nuo tiet on ollut? Mieluisia teitä, kovaa pohjaisia, hyviä ralliteitä. Onko ilo ajella? Kyllä, mukava on päästä. Käykö? No niin, Jouko, kuinka se on kisa mennyt? Kaksi ajettu? No kyllä me ollaan nyt niin altavastaajia, että Ei kulje ollenkaan. Mistä johtuu? No varmaan tää auto ja sit meillä on vähän pito-ongelmia kyllä nyt, että sutii koko ajan. Lähtee niinku perä heti alta pois, kun vähän koittaa. Ja onko tuo auton outous vielä myös siinä mukana? On varmasti, että kyllä siinä on niin monta asiaa. Et kyllä ei ajeta tänään kyllä kärjessä. Mutta ajetaan läpi kumminkin. Ajetaan juu ja nautiskellaan, ettei siinä mitään. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ennen taukoa ajettiin vielä yksi erikoiskoe. E3 mennään Petri Strandénin BMW:n kyydissä. Erikoiskokeilla pituutta 12,5 kilometriä, kapeaa tietä ja tarkkuutta vaativia paikkoja. E3 sarjalaisista nopein Mikael Sjöberg ajalla 7.39,2. Kakkosena Veli-Matti Saarelainen 3,2 jäljessä, kolmas Jukka Hiltunen 3,4, neljäs Jari Valtaala 4,6 ja viidentenä Mikko Kauppinen 7,1 jäljessä. Yleiskilpailun ja ison luokan kärjessä tultiin tauolle Mikael Sjöbergin johtaessa, kakkosena Veli-Matti Saarelainen 4,8 jäljessä, kolmas Petri Strandén 23, neljäs Jukka Hiltunen 23,5 ja viidentenä Jere Rekola 34,8 jäljessä. Pienen luokan kärjessä tauolle tultaessa Jari Valtaala kakkosena Mikko Kauppinen 6 jäljessä, kolmantena Heikki Koskema 17,5, neljäs Marko Korhonen 18,2 ja viides Samuli Nevä 22 jäljessä. Myöskin juniorit jatkoivat pisteiden keräämistä Urjalassa. Jarkko Nikara, milläs miettelä lähdet päivän kisaan?
No ihan hyvillä mieli, että lähdetään katsoa, että mihin tänään vauhti riittää. Että uusi peli alla kuitenkin. Että... Merkki pysyy samana, mutta autoko vaihtui? Joo, merkki on sama. Mutta... Onko päässyt yhtään kokeilemaan tuota uutta versiota nyt? Kyllä sitä on jonkun verran testattu ja aika paljon saanut tehdä töitä, että sai sen mieleiseksi, että pientä hiomista vieläkin olisi. Mutta... Minkälaiset odotukset päivän kisalta? Ja kyllä voittamaan täytyy lähteä, että täysillä. Ajunnen johdossa kesäkauteen starttasi uudella kadetilla Jarkko Nikara, pisteitä hänellä 69. Viiden pisteen päässä pistemäärällä 62 kakkosena Kari Urrila. Kolmantena Joonas Kolehmainen, pisteitä hänellä 41. Neljälläkymmenellä pisteellä neljäntenä Janne Nevanpää. Juha Korvolan pistemäärä 37, sijoitus 5. Petri Pyymäellä pisteitä kasassa 33 kappaletta. Juho Tukiainen, kesäkauden ensimmäinen osakilpailu edessäpäin. Milläs mietteellä lähdet kisaan? No, me lähdetään ajaa ihan semmoista omaa ajoa, että lähdetään jokainen pätkä ajetaan ja katsotaan sen jälkeen vasta, kun kisa on ajettu, niin mikä on lopputulos. Että ilman minkäänlaisia ennakkopaineita lähdetään ajamaan. Kummastako sen enemmän tykkää, talvikisoista vai kesäkisoista? No, viimeksi kun ajanut kesällä, niin siitä on 4 vuotta aikaa, että kyllä mä tykkään molemmista, että ihan käy kumpi vaan. Onko kalusto siinä kunnossa, että voitto hämmättää? No kalusto saatiin eilen aikaa, 6 aikaa illalla vasta kotia, että se on ollut säädössä tuossa toista viikkoa ja uskon kyllä, että toimii, ei sen puolesta mitään. B-junnen pistekärjessä Juho Tukiainen, pisteitä hänellä 60. Kakkosena Tero Salminen, pisteitä hänellä tällä hetkellä 52. Tommi Järvisellä 46 pistettä, sijoitus 3. Neljäntenä kaasuttelee Tuomas Nikus, pistemäärällä 45. Jari Louhisu on pistepörssissä tällä hetkellä 34 pistettä. Tauolle saavuttiin 3 ajetun erikoiskokeen jälkeen. Tauollehan tultiin Mikael Sjöbergin johtaessa isoa luokkaa ja Jari Valtalan johtaessa pientä luokkaa. Kolmen ajetun pätkän jälkeen johtoasema, miltä se tuntuu? Kyllä se tietenkin tuntuu hyvältä, mutta erot on niin pienet, niin ei ole mitään ratkaistu vielä, että täysillä on mentävä. Minkälaiset nuo tiet on ollut? Tiet on ollut ihan ok. Aika kinkkisiä paikkoja on kyllä, että kyllä tarvii katsoa, ei voi ihan mennä surutta kyllä. Onko tekniikan kanssa ollut mitään murheita? Ei minkäänlaisia nyt tällä kertaa. No Saarelainen tulee lujaa tuolta takaa plus kaikki muut kumppanit. Et minkälaisella taktiikalla nyt nämä 3 viimeistä pätkää? Saarelainen menee meidän edellä, että me aina päästään katsoa sen aikoja, mutta se ajaa hyvin kyllä, että ei tiedä oikein. Ei meilläkään nyt ole hirveästi lisättävää, kyllä riskit kasvaa aika huimasti sitten, että tarvii tulla, yrittää tasaisesti tulla, että ei virheitä. Yksi spinni, niin se on siinä. Milläs mietteellä tauolla? Ei, nyt näyttää ihan hyvältä, että siinä kärjessä ollaan nyt pikkuluokassa, että... Ei, omasta mielestä tulee ihan helposti tällä hetkellä, että se on se talven ongelma ollut se vetopito. Ei ole saatu millään autoa etenemään, mutta näin kesällä. Nyt pieniä muutoksia tehty ja kyllä se on parantunut nyt niin kuin kesällekin, mitä se oli viime kesänä. Että auto on tosi hyvä ajaa, että se ei tarvitse sillä lailla riahua, että se tulee ihan sopivasti tuo vauhti. Milläs loppupätkät mennään? Yritetään samaa rataa vaan mennä, että katsotaan jos vähän kiristäisi vielä, että ei pojat mene edelle.
kolme ajettuja tauolla ja neljäntenä ilmeisesti tällä hetkellä. Joo, kolmosella ruvettiin heräämään tuossa pikkuhiljaa ajamaan ja rupesi tulee niinku kilva-ajoksen meininki jo. Silleen, että nyt pitää vaan ruveta puristamaan. Mistä päin sitä ruvetaan puristaa sitten? Nyt ei tiedä ihan, mutta toivotaan, että tie riittää vaan se on nyt. Joutuu aika lujasti menemään kyllä. Tuntuuko, että tiet kapenee? Tuntuu kapeilta tiet ja nuo menee hurjan kovaa nuo pemaarit. Hauskan näköistä katsoa, kun Söperin perässä ajaa, niin mutkista lähes on mustaa viivaa 100 metriä aina, niin torppari asfaltilla, niin on se häijyn näköistä touhu. Eikö se kasvata sisua silloin? No kyllähän se tietenkin huvittaa ajaa vaan, mutta niin ei siinä mitään, yrittävä puristaa eteenpäin. Tauon jälkeen vielä kolme erikoiskoetta, jotka ajettiin Humppilan ja Forssan ympäristössä. Yhteispituutta erikoiskokeilla vielä 37 kilometriä. Aikaerot tauolla pienet, jotenka kaikki vielä mahdollista. Nämä kuvat erikoiskokeilta 4, jossa pohjatajaa Mikael Sjöberg. Kakkosena Mikko Kauppinen, kolmantena Veli-Matti Saarelainen, neljäntenä Petri Strandén, viidentenä Samuli Nevä ja Jari Valtaala ja kaikki 5,5 sekunnin sisällä. Haastavuutta riitti erikoiskokeella 5. Mennään katsomaan Mikael Sjöbergin ja Bui Anderssonin kyydissä. Vaativalla erikoiskoe vitosella pituutta 14,8 kilometriä hämäläistä vuoristorataa parhaimmillaan. Kuvauspaikka tiukka vasuri noin 4 kilometriä lähdöstä. Vitosen pohjat yleisessä Sjöbergille, toinen Valtaala, kolmas Kauppinen, neljäs Marko Mansikkamäki ja viides Jere Rekola. Tauolla toisena ollut Saarelainen kaataa autonsa tälle erikoiskokeelle ja joutuu keskeyttämään. A-junnojen kilpailu oli alusta loppuun Joonas Kolehmaisen hallintaa, tuloksena pienen luokan ja yleiskilpailun voitto. Kakkosena ja ison luokan voitto Jarkko Nikara, kolmantena Kari Urrila, neljäs Petri Pyymäki, viides Juha Korvola. Neljän kilpailun jälkeen pistekärjessä Jarkko Nikara pisteitä hänellä 91. Kakkosena Kari Urrila 81 pistettä ja kolmas Joonas Kolehmainen 64 pistettä.
B-junnujen yleiskilpailun ja ison luokan voittoon ajaa Volvolla Tero Salminen. Kakkosena Mikko Kulmala, joka myöskin samalla kuittaa pienen luokan voiton. Kolmas Tommi Järvinen, neljäs Jari Louhisuo ja viides Janne Hakulinen. Pistetilanne B-junnuissa neljän ajetun jälkeen. Kärjessä Tero Salminen pisteitä 75. Kakkosena Juho Tukiainen 74 pistettä ja kolmas Mikko Kulmala 67 pistettä. Kuvissa Mikael Sjöberg Bui Anderssonin kanssa, joka ajaa yleiskilpailun voittoon ja ison luokan voittoon. Kakkosena sarjan ulkopuolinen Tommi Huhtala. Kolmantena Jari Valtaala, joka ajaa pienen luokan voittoon. Neljäs Mikko Kauppinen, viides Petri Strandén, kuudes Heikki Koskema, seitsemäs Jere Rekola, kahdeksas Marko Korhonen, yhdeksäs Tero Röyhkiö ja kymmenes Toni Tahvanainen. Pistekärjessä Mikael Sjöberg pisteitä 75, kakkosena Mikko Kauppinen 72 pistettä, kolmas Petri Strandén 60 pistettä. Mikael Sjöberg, minkälainen päivän kilpailu oli? Oli todella tiukka kisa ja yllättävän vaativia teitä, täytyy sanoa, että oli meilläkin muutama tilanne tuossa, mutta ei mitään oikein pahaa, mutta kumminkin vähän rupesi sydän tykyttää. Oliko tiet semmoisia toivottuja? Oli hienoja teitä kyllä, että vähän muutama väärä rengasvalinta tehtiin, mutta ei se nyt silleen vaikuttanut. Näin on kesäkauden ensimmäinen F-Cupin osakilpailu ajettu täällä Urjalassa. Seuraavan kerran ajetaan syyskuussa Nilsiässä.